Tultiin Suomulle. Ollaan vuokrattu tästä tällainen mökki Lammenrannalla. Grillikota. Tällainen. Päästään nyt sitten saunomaan. Ei ole mikään tunnin saunavuoro, vaan 24 tunnin. Valot päälle. No on ainakin kunnon kokoinen. Täällä on keittiö. Täällä on yksi makkari. Toinen. Huvittavinta tässä on tietenkin se, että me ei edes nukuta täällä. Täällä on sauna. Oikein mukava. Tosi kiva. Käydään tässä vähän kävelyllä. Mennään tuohon hotellille katsoa vähän miltä näyttää ja sitten lähdetään pyöräilemään. Koiru oli siellä mukana. Ei ole vielä ketään nähty, mutta eiköhän tuolla nyt ole enemmän. Tai joku ees. Tuossa on kyllä hyvällä paikalla toi terassi tuossa. Rinteet näyttää ihan kivoilta. On kyllä todella hiljasta. Lähdetään katsoa seuraavaksi niitä pyöräreittejä. Reittejä ei ilmeisesti ole merkitty sen kummemmin mihinkään, niin mennään katsomaan nyt mitä löydetään. Katsotaan. Nyt tulee vähän pahempi kohta. Riippuu paljon se uppoo. Ei uppoo tästä. Tämmöstä suoreittiä yritettiin nyt mennä, kun se toinen oli ihan litimärkä, mutta ei me kyllä täältäkään päästä. Eiköhän lähdetä takaisin. Hiljasta täällä on. Mitä me ollaan nähty? 1 hirvi, 3 poroa. No muutama sääski tässä. Ilta menikin mukavasti sitten tässä saunoessa. Sitten tää grillikota oli mukava, kun oli tässä vieressä, niin oli kiva viettää iltaa. Tästä vähän tulistella ja paistella makkaroita. Ja tässä itse asiassa kello on noin 10-11 aikaa illalla, vaikka onkin näin valosaa. Huomenta vaan. Oikein hyvä oli nukkua tuossa autossa. Täällähän ei ole siis ei ketään missään. Hiljasta. Tosi vähän muuten hyttysiä täällä. Pakko mainita erikseen. Nyt lähdetään pyöräilemään tonne Suomutunturin päälle. Se olisi tavoitteena nyt. Oli kyllä tiukka mäki tuolta polkee. Mut hienot maisemat täältä avautuu. Täällähän tietenkään ei ole ketään muita kuin näitä poroja. Ja niitähän riittää. Tuo on hauska, kun tuo yksi pötköttää tuolla lumikasan päällä. Sitten tuolla matkan varrella oli semmoinen valtava hiekka-alue, niin siellä oli varmaan 20 poroa pötköttelemässä. Ihana auringonpaiste. Ja on kyllä hienot maisemat täältä.
tällainen suomunloma tähän väliin. Ja yksi yö oltiin tässä. Tosi kätsysysteemi vuokrata tuollainen mökki, niin saa sitten rauhassa saunoa. Ja mitään tunnin sauna-aikaa, niin ihan mukava. Mut nyt lähdetään tästä ajeleen kohti Rovaniemeä. Tai Kemijärvelle mennään nyt ensin ja sitten siitä Rovaniemelle. Mennään täältä Räisälän kautta Kemijärvelle, niin tällä lossilla päästään nyt sitten seuraavaksi Hurruttele. Sieltähän se just tulee takas tänne. Sitten päästään kyytiin. Tähän pikku risteilykin saatiin. Hieno risteilyilmakin. Se on sitten tällaista hiekkatietä täältä suunnasta. Ihan ok kunnossa tää tie nyt kuitenkin oli, niin kyllähän tää tuli tästä ajeltua. Nyt just kun sanoo, niin hirveetää töyssyä. Mut tuolta pitäisi alkaa asfalttiin. Tässäpä tämä Kemijärvi. On kyllä niin nätti ilma nyt. Tuossa kun pysähyttiin, niin oli kyllä tosi kiva seisoskella auringossa hetken aikaa. Tässä napapiirilläni onnistuu nämä tyhjennykset. Tuolla. Ravintola- ja saunavinkkinä Kesärafla-sauna, joka sijaitsee aivan tässä Kemijoen rannassa lyhyen ajomatkan päässä Rovaniemen keskustasta. Tämä on tosi suosittu paikka ja myös koirat huomioitiin hienosti herkkuineen ja vesitarjoiluineen. Kuvat onnistuin ottaa ilman, että ihmisiä näkyy tässä, mutta aivan täynnä tämä paikka oikeasti oli. Matka jatkuu nyt takaisin napapiirille Joulupukin Pajakylään, minne jäädään myös yöksi. Tämä on erittäin suosittu matkailuautoilijoiden paikka, ja vaikka paljon onkin porukkaa, niin tilaa on todella runsaasti tarjolla. Tässä ollaan iltakävelyllä ja joululauluthan täällä soivat niin kesällä kuin talvellakin ympäri vuoden. Huomenta täältä napapiiriltä. Tässä oli vallan hyvä nukkua yötä. Aivan, siis todella paljon matkailuautoja ja vaunuja täällä kentällä. Ihan kuin olisi tullut jonnekin leirintäalueella. Mutta siis todella hiljainen oli. Meillä olisi nyt seuraavaksi ohjelmassa toi koiran madotus, kun mennäänkin tuosta Ruotsin läpi Norjaa. Niin pitää ennen Norjaa olla hoidettuna, niin sitten lähdetään pikkuhiljaa ajaa kohti Haaparantaa. Täällä meikäläisen pionit 6 päivää nupusta, niin on kyllä niin hienot. On kyllä näitä kaikki mahdolliset temput tehty ja hoidettu ja muuta, niin on pysynyt hyvänä. Katsotaan kuinka kauan kestää vielä näin. Tällainen lappu oli tullut tuulilasiin yöaikana. Siinä olisi aamupalaa ja lounasta ja ilmanen karavan parkki. Oikein hyvä. Nyt alkaa vähän tyhjenee, on täältä lähtenyt jo varmaan yli puolet. Mut vielä jokunen jäljellä. Täällä tulee tämmöisiä niin sanottuja
huijausmakkaroita sitä madotusta varten. Nimittäin tätä koiraa kun madottaa, niin se on kuin kissaa lääkittisi. Hänelle siis. Kohta mennään. Nyt aletaan pikkuhiljaa saapumaan Ruotsiin. Haaparannan kautta täältä mennään ja Kätsyy kun voi tehdä tuon koirailmoituksen netissä, niin ei tarvitse pysähtyä, vaan voi ajella tuosta tullista menemään. Täältäpä näin. Tosta olisi pitänyt muuten mennä tulliin, mutta nyt ei tarvitse. Tervetuloa Ruotsiin! Poistu liikenneympyrän ensimmäisestä liittymästä. Noin. Tässä ensimmäinen kyltti meidän yöpaikkaan. Ollaan oltu siinä vuosi sitten, kun tultiin Norjan reissulta takaspäin. Se oli kevätreissu ja se oli ainut, mikä oli aurattu parkki, niin oli kyllä hyvä nukkua. Tuolla puskassa on joku. Sielläkin varmaan rauhallista. Nyt katsotaanpa kohta, onko täällä porukkaa. Ja kyllähän siellä on 1, 2, 3, 4 autoa. Mut kyllä me sinne onneksi mahuta. Nyt on vähän eri meininki, kun ei ole lunta eikä jäätä. Olet perillä. Ollaan perillä. Hyvin oli tosiaan tilaa tässä levähdyspaikalla. Saman tien nyt vielä tässä ruuat meille ja näin poispäin. Tässä oli ainakin viimeksi oli tosi hyvä nukkua ja mä oon nyttenkin. Mutta ei ole kyllä hirveän montaa paikkaa tässä matkan varrella, mihin pysähtyä. Niin tästä sitten jatketaan huomenna matkaan. Huomenta vaan. Sitten taas matka jatkuu. Oikein hyvin meni yö tässä. Tähän oli jo tuttu paikka. 6 autoa oli tässä ja sitten tuo rekkakin pysähtyi tonne. Oikein hyvä. Nyt lähdetään jatkaa matkaa sinne Mosjoen suuntaan. Tuo tie, mikä menee tuossa, niin ei kyllä kuulunut yhtään mitään koko yön. Ehkä jostain aamuyöstä meni joku isompi auto, mutta muuten ei mitään. Käänny vasemmalle. Käännytään. Ei, hyvää päivää. Toi kaataa nyt lisää siis mehän kohta vajotaan tänne. Tässä oli niin hirveä se kivikkotie. Tai se tietyö siellä, että tää alkoi lonksua. Ja noi muttarit löysty. Ne on nyt kiristetty. Lähdetään kohta kattoo, että loppuuko kolina siihen.